BookReader-sovelluksella voit kätevästi tehdä sähköisen kirjan, joka sisältää tekstiä, kuvaa, videota ja ääniklippejä. Kirjan voit tallentaa EPUB-muodossa, jolloin sitä voi tarkastella vaikkapa iBook-sovelluksessa, tai videona, jolloin sitä voi katsella diaesityksen omaisesti millä tahansa päätelaitteella. Kun avaat sovelluksen ja haluat tehdä uuden kirjan, valitse vasemmasta yläkulmasta New Book tai alhaalta plussaa. Nyt voit valita, minkä muotoisen kirjan haluat tehdä. Tämä on kirjasi kansisivu. Kun haluat päästä ensimmäiselle varsinaiselle sivulle, paina nuolta oikeassa reunassa. Painamalla plussasta pääset lisäämään mediaelementtejä kirjaasi. Täältä voit lisätä kuvia, voit piirtää, lisätä tekstiä ja vaikka pienen äänitallenteen. Suosittelen, että et käyttäisi sovelluksen sisäistä kameraa, koska jos otat kuvan tällä kameralla, niin et pysty käyttämään niitä kuvia sitten missään muussa sovelluksessa. Eli mieluummin käytä aina iPadin omaa kameraa. Tällöin kuvat tallentuvat sinne kameran rullaan ja niitä voi käyttää kaikissa mahdollisissa sovelluksissa. Valitaan nyt lisää kuva. Ja täältä valitaan kuva koskettamalla sitä. Kuvan kokoa voi muokata vetämällä noista sinisistä pallukoista. Lisätään sitten tekstiä. Nyt voit kirjoittaa ja kun olet valmis, paina Done. Mikäli haluat lisätä linkin tekstiin, paina sitä pitkään ja valitse kaikki ja kosketa kohtaa Link. Nyt pääset kirjoittamaan linkin haluamaasi osoitteeseen ja paina Done, Done. Tekstin tyyliä pääset muokkaamaan, kun kosketat tekstiä niin, että sen ympärille tulee tuo sininen laatikko ja painamalla tuolta iistä. Samalla tavalla plussasta pääset piirtämään kirjaasi ja kuvat kansiosta voit lisätä myös videoita. Jos haluat vaihtaa sivujen järjestystä, paina kohtaa Pages vasemmassa ylälaidassa. Kun kosketat Edit, alkavat laatikot väristä ja pääset siirtämään niitä paikasta toiseen. Kun olet valmis etkä halua muokata kirjaasi enemmän, paina vasemmasta yläkulmasta My Books, niin tulet päänäkymään. Täältä pääset muokkaamaan kirjasi nimeä ja tekijän nimeä. Painamalla nuolta voit päättää, haluatko tallentaa kirjasi sähköisen kirjan EPUB-muodossa vai esimerkiksi videona. Painamalla Save Video sovellus tallentaa kirjan suoraan kameran rullaan. Mikäli painat Open In, voit viedä kirjasi videona esimerkiksi Googlen Driveen tai Dropboxiin. Tämä sähköinen BookReader-kirja voi toimia sanakirjana, päiväkirjana, käsityöportfoliona, kasvikirjana, ohjekirjana tai videona, koko luokan projektikoosteena tai henkilökohtaisena opitun näkyväksi tekijänä. Vain mielikuvitus on rajana tässä. Kirjaan voi tuoda mobiilisti tuotettuja sarjakuvia, animaatioita, haastatteluita ja vaikka piirustuksia. Mutta perusasiat, kuten kuvien ja videoiden ottaminen ja laitteella kirjoittaminen, kannattaa harjoitella ennen kuin sovellusta ottaa isomman ryhmän kanssa käyttöön. Silloin kaikki sujuu sitten jouhevasti.